autoitio, varmaan joku vessa. Moi! Hei vaan! Mitä kuuluu? Kiitos lämmintä. Täällä on ihan kuin saunassa. Joo. Onks teillä pyyhkeet mukana? Ei oo. Meinaatteko te mennä uimaan? Täällä on paperipyyhkeet. Siis, meinaatko sä kuivata itses kokonaan paperipyyhkeellä? Tää on rauhallisempi. No niin, te oottekin tolleen tyylikäs pari. Ihana mekko sulla. Kiitoksia. Me kuitenkin ollaan soittavinamme. Sori, mulla on tällainen karsea asu, mutta kuka ei sanonut, että täällä on mekko. Kun itse asiassa mä katson, sulla on oikein hyvin stylattu tänään. Joo, mutta mun täytyy kyllä ostaa uusi puku, kun tää rupeaa olla aika helpotin kuuma. Mun täytyy varmaan käydä noita poikia vähän. Tässäkin kuuma. Niin vähän kevyempi. No kun tää viitta on tässä niin kauhean tällainen tuulen viemää. Mutta olette varmaan menossa tanssiin. Vai mitä te teette tuolla? Ehdottomasti joo. Onko tää suihkuu missään? Ei, kun tää lampi. Lampi. Hypätään lampeen. Joo. Kiitti, moi. Moi. Kiitos.